Nimeni on Pirjo Myllykangas ja olen ollut vajaa vuoden uskossa. Kävin kyllä nuorempana pelastusarmiassa, vihkiydyn jopa herran nuoreksi sotilaaksi, mutta kun tulin vanhemmaksi, maailma alkoi kiinnostaa enemmän. Vanhempien kanssa tuli riitoja ja loppujen lopuksi en jaksanut kotona asua. Muutin lastenkotiin asumaan. Eipä se elämäni lastenkodissa paremmaksi muuttunut. Asuin välillä yksinkin, mutta ei sitä mitään tullut. Muutin sitten ammattikoulun asuntolaan asumaan, mutta siellä elämäni muuttui aina vain pahemmaksi. Tiesin kyllä tekeväni syntiä ja kadun aina iltaisin ja öisin tekemisiäni, mutta silti tein sitä, mistä iltaisin ja öisin itkin. Ja toivoin aina pääseväni ihmisistä irti, sillä olin kauheasti ihmisissä kiinni. En osannut olla oma itseni. Koulun en kehdannut mennä, jos en ollut meikannut. Ja aina piti näytellä ylpeätä ja leuhkaa. Tiesin kyllä, että jonain päivänä joutuisin kasvotusten Jumalan kanssa. Mutta silti käytin edelleen tupakkaa, alkoholia ja kävin kapakassa. Mutta sekin alkoi kyllästyttään. Ja välillä ajattelin, onko tällä elämällä mitään tarkoitusta, kun en saa sisältöä mistään elämääni. Muutin kotia asumaan, mutta asiat vain paheni entistä enemmän. Olin joskus aikaisemmin yrittänyt itsemurhaa, mutta ei ollut onnistunut, joten ajattelin, että nyt se kyllä onnistuu. Ja heittäydyin kolmannesta kerroksesta alas, mutta ei sekään onnistunut. Sen jälkeen aloin ajattelen ensin enemmän Jumalaa.
Ajattelin, että kummalle puolelle sitä olisi joutunut. Sillä hetkellä tiesin, että jonkinlainen varjelus minulla oli, kun en joutunut kadotukseen. Ja lupasin ajatuksessani jättää elämäni Jumalalle. Mutta kun paranin ja pääsin kävelemään, Herralle antamani lupaukset unohtuivat. Sitten tapasin nykyisen mieheni, ja hän kertoi vanhempiensa olevan uskossa. Sain sellaisen käsityksen, että mieheni puolusti uskon asioita, vaikkei itse uskossa ollutkaan. Joskus juhannuksen jälkeen oli kotipaikkakunnalleni baptistitelta. Veljeni ja mieheni halusivat lähteä sinne ja pyysivät meitä mukaansa. Lähdimme mukaan, mutta emme olleet kauan siellä. Veljeni ja mieheni halusi lähteä uudelleen seuraavana päivänä, mutta minä pistin oikein kovasti vastaan. Mutta anoppini pyysi, että jos mä nyt lähtisin, kun muutkin oli lähdössä. Laahustin muiden perässä sinne teltalle ja aloimme kuuntelemaan saarnaa. Aluksi en ollut kiinnostunut, mutta saarnaaja kohotti ääntänsä ja aloin tarkemmin kuuntelemaan, mitä se puhui. Siinä penkissä minulle tuli kauheat synnintuskat, enkä voinut muuta kuin itkeä omaa kurjuuttani. Siinä tunsin, että jos en nyt tee ratkaisua, niin en selviä enää hengissä, jos minulle jotain sattuu. Sitten tuli alttarikutsu ja kysyttiin, kuka haluaa jättää elämänsä Jeesukselle. Olin aikeissa lähteä, kun mieheni yritti estellä mua menemästä sinne alttarille. Tiesin, että on minun omasta elämästäni kysymys ja ryntäsin sinne alttarille. Voi mikä ihana olo tuli, kun sain syntini anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Sitä hetkeä en kadu koskaan, sillä sainhan uuden elämän. Ei tarvitse enää näytellä kovaa naamaa eikä pelätä ihmisiä. Niin paljon Herran mulle antanut, etten tohtis eikä haluakaan palata maailmaan, sillä nyt saan elää uutta elämää Jeesukselle.